maailma, Aasia, Afrikka, Yhdysvallat, Eurooppa on vaikka tulla Suomeen. Kutsun tänne panelistiksi paikalle Satu Huberin, Sixten Korkmanin, Osmo Soininvaaran ja Mikko Kososen. Eli kysymys on, mistä uutta kestävää kasvua, mitä on työ tulevaisuudessa ja miltä näyttää hyvinvointiyhteiskunta, miltä näyttää pohjoismainen hyvinvointiyhteiskunnan malli, mitä sille pitäisi tapahtua vai tapahtuuko mitään. Mistä Suomessa uutta kasvua, mistä Suomessa yrittäjyyttä, joka loisi uutta arvoa ja vaurautta? Ainakin mä uskon, että aika paljon osaamista tarvitaan lisää, niin yksityisellä puolella kuin julkisella puolella, ja sitä kautta myös kouluissa ja yliopistoissa. Eli osaamista, ja sitten toinen on edellytykset, mitkä julkinen sektori sitten luo niin olemassa oleville yrityksille kuin sitten uusille kasvuyrityksille tai uusille paikallisille kotimaassa toimiville yrityksille. Miten paljon me ollaan hyödynnetty esimerkiksi ihan heittona meidän maahanmuuttajien tai Suomessa kansainvälisten opiskelijoiden osaamista tässä asiakaslähtöisyydessä tai verkottumisessa, että otetaan hyöty käyttöön kaikista meidän eri tason organisaation ihmistä. Heillä on kaikilla paljon annettavaa, miten se hyödynnetään parhaiten, jotta hekin myös jaksavat paremmin, kun voivat antaa oman panostuksensa. Mehän Suomessa saatiin seurata joitain vuosia, lähes 10 vuotta, ison klusterin, metsäklusterin purkautumista, tuotannon siirtymistä ulkomaille ja kokonaisen niin kuin Suomen kruununjalokivi osaamisen purkautumista. Ja nyt meillä on käsillä vähän samanlainen tilanne ICT-sektorilla. Kapasiteetti ja osaamista vapautuu muualle suunnattavaksi, niin kyllähän sen voi, ja minusta se pitäisi nähdä myös valtavana mahdollisuutena. Se oli se hetki, jolloin Suomi kääntyi niin kuin yrittäjämyönteiseksi ja kasvuyrittäjyysmyönteiseksi. Meillä on Nokian myötä Suomeen syntynyt valtavasti osaamista, potentiaalia, jolloin sit mahdollisuus nyt suunnata se uudella tavalla ja oikein. Mutta sitten totta kai se vaatii sitten niin kuin toimenpiteitä julkiselta sektoriltakin ja ennen kaikkea sitten tämä niin kuin riskirahoituksen parantamista Suomella. Kyllähän meillä on niin kuin iso ongelma tällä hetkellä, vaikka ei kaikista ehkä näin näkään, niin kyllähän tämä niin kuin alkuvaiheen yritysrahoituksen tilanne on surkea ja se on koko Euroopassa surkea. Yksi Suomen elinvoimalähteiden keskeisiä johtopäätöksiä oli, että me ollaan siirtymässä teollisuuden rakenteista ja ajattelumalleista kohti palvelutaloutta ja palveluyhteiskuntaa ja sen malleja. Sixten Korkman, onko tämä todellinen oikea analyysi? Voiko Suomi elää palveluista? Jos, niin minkälaisista? Te olette Eklassa tutkinut tätä asiaa. Minusta kysymyksen voisi kyllä väistää sillä tavalla, että sanoisi, että tietenkään minä en tiedä, sitä paitsi minun ei tarvitse tietää. Vaan. Mutta se, mikä ehkä on ominaista meille, ja sekin tässä tuli vähän esille, että ei me olla ehkä maailman johtavia tällaisissa suoraan kuluttajalle suunnatuissa palveluissa. Ja mä luulen, että se on osittain kulttuurillinen piirre ja osittain siihen liittyy paljon muutakin, vaan me ollaan ehkä parempia tällaisessa teollisuussidonnaisessa palvelutoiminnassa. On, kunhan se vaan on riittävän merkittävästi lisäarvoa tuottavaa toimintaa, sitä meidän kannattaa jahdata ja siinä hengessä luoda sellaiset edellytykset, että tänne sijoittuu sitä osaavia yhtiöitä ja sellaisia yksilöitä, jotka pystyvät tällaista tuottamaan. Jotain muuta. Miten sä, Ode, sä oot kirjoittanut ja tutkinut tätä työn muutosta. Miten sä näet, mitä on tulevaisuudessa työ, tuottava työ, vai pitäisikö meidän jotenkin muuten nähdä se? No, mä en halua mennä siihen keskusteluun, että onko kesämökillä niin kuin omenapuun hoitaminen työtä vai ei. Että kyllä olennainen kysymys on se palkkatyö tai se työ, joka on osallistunut kansantalouden vaihdantaa jotenkin. Mutta sitten suurin osa ihmisistä tai niin kuin melkein kaikki ihmiset on taviksia ja siis semmoisia niin kuin normaaleja ihmisiä. Ja se, miten onnellinen kansantalous on ja kansakunta on, riippuu sitten, miten niille taviksille käy. Ollaan huonoja työllistämään tässä tavisjoukosta sitä, jonka tuottavuudessa tai osaamisessa tai kielitaidossa tai ulkonäössä tai painoindeksissä tai muussa tämmöisessä on jotakin vajavaisuutta ja puutteita. Yksi seikka, mikä meillä on suuri puute, on se, että me emme ole pystyneet
siirtymään teollisesta yhteiskunnasta, joka on työpaikka mielessä jäämässä taakse, niin me emme ole kunnolla pystyneet siirtymään palveluyhteiskuntaan. Siis, ja silloin palvelu tarkoittaa nimenomaan tämmöisiä henkilökohtaisia palveluja. En sitä, että tehdas ulkoistaa siivouksen jollekin palveluyritykselle, vaan siis sitä, näitä face-to-face-palveluja, siis ravintoloita ja tuota, kuntosaleja ja kaikkea muuta sellaista. Meillä on liian suuri verokiila kuluttajan ja sen, sitä huonotuottoista palveluita tekevän työntekijän välillä, jolloin se sitten sillä liian korkealla verokiilalla hinnoitellaan ulos. Ja tässä verokiilan mielessä meidän verotuksen pitäisi olla progressiivisempaa. Tietoyhteiskunnassa tämä niin kuin globaalisti kilpailukykyinen, niin sanotusti tuottava työ on tavallaan niin kuin yhä harvempien herkkua. Tämä riski, että koko ajan jää niin kuin enemmän ja enemmän, niin kuin sä äsken sanoit, niin kuin taviksia, mutta niin kuin ihmisiä, jotka saattaa olla niin kuin, on niin kuin halukkaita tekemään töitä ja ne on niin kuin kyvykkäitäkin tekemään, mutta ei ihan siihen niin kuin huippuun kykene. Tämän näiden ikään kuin aivoillaan työtä tekevien osalta niin kuin tuottavuuserot on hirveän isot. Bill Gates, joka nyt varmaan jotainkin tietää oman yrityksensä tilanteesta, niin sanoo, että hänelle hyvä ohjelmoija on 10 000 kertaa arvokkaampi kuin huono ohjelmoija. Jos meillä olisi tämmöistä niin kuin tasapainoon pyrkivä kansantalous, niin varmasti pikkuhiljaa löytyisi kaikille töitä. Ja mä uskon, että kansantalous kyllä, kun hinnasta sovitaan, niin työllistää melkein kaikki. Mutta kun muutos on jatkuvaa ja erittäin kiihtyvää, niin tämmöistä muutostyöttömyyttä, että sille automekaanikolle, jonka työn syrjäytti se, ettei siinä autossa enää mitään korjattavaa, kun se on pelkkää elektroniikkaa, niin ei sille niin kuin ihan heti löydy mitään työtä. Tämä on paljon onnistumisia, se tekee maailmasta pikkuhiljaa paremman, mutta siihen ikään kuin rattaalta putoaa myös koko ajan. Voisi olla, että meillä on sellainen kehitys meneillään, jossa toisaalta on yhä enemmän sellaisia korkean osaamisen high skill -työpaikkoja, jossa on mukavalla töissä ja on käsittämätöntä, että tästä meillä vielä maksetaankin, että vaikka on näin mahdottoman hauskaa. Mutta sitten meillä on myöskin näitä low skill, näitä tosiaan siis matalan osaamisen edellyttäviä, joita on kaupan tiskillä, joita on siivouspalveluissa ja muissa. Ja siellä välimaastossa on paljon sellaisia, joita ulkoistetaan. Onko low skill työ, niin kuin sanoit, ikävää ja surkeita, josta ei kukaan tee mielellään. Mutta katsokaa tämmöistä niin kuin Afrikasta muuttunutta bussikuskia, kuinka iloinen se on työpaikastaan ja ajaa sitä bussia ylpeänä. Ja iloisena sen takia, että tämä työpaikka merkitsee hänelle tavattoman suurta sosiaalista nousua. Että se onnettomuus liittyy usein sosiaaliseen laskuun eikä siihen työtehtävään itseensä. Niin, en mä haluaisi unohtaa tätä kolmatta sektoria ja sitä valtavaa työmäärää, mitä siellä tapahtuu vapaaehtoisesti ja mistä voidaan saada ihan taloudellista hyötyä Suomelle, kun mietitään tulevaisuuden haasteita hoivatyössä esimerkiksi, miten me organisoidaan meidän vanhempien palvelut tai niin kuka sitä tekee tai miten me saadaan näitä syrjäytymisiä pois, voidaanko me saada kolmatta sektoria tukemaan syrjäytyneitä nuoria, koska se kustannus siitä, että joku jää syrjäytyneeksi eikä saa sitä työpaikkaa ja menee työkyvytyyseläkkeelle alle 30-vuotiaana, niin sen kustannus on aivan huikea valtiolle. Ja sen takia tämä merkityksellinen tekeminen ja kolmannen sektorin tekeminen, lisämahdollisuudet on mun mielestä niin kuin asia, johon pitäisi niin kuin todella suhtautua vakavasti. Nyt kun me Sixten, sä oot kirjoittanut sun tammikuussa julkaistussa EVA-raportissa, onko hyvinvointivaltiolla tulevaisuutta, asiasta ja käytät sillä termiä hyvinvointiparadoksi. Voisitko avata vähän tätä? No oikeastaan se hyvinvointiparadoksi, niin se on tapa artikuloida sitä ajatusta, että ihmistä tuntuu kummalliselta, että me tulemme yhä rikkaimmaksi ja kuitenkin meillä on yhä vaikeampi rahoittaa niitä samoja palveluja, joita meillä oli joitakin vuosikymmeniä sitten. Yksi syyhän siihen on tämä niin sanottu Baumolin tauti, joka on juuri sitä, että tosiaan se palvelutuotannon tuottavuuden nostaminen on vaikeampaa siellä hoivapalvelussa ja koulutoimessa kuin mitä se on yksityisen sektorin, etenkin teollisessa, mutta osittain muussakin tuotannossa. Mutta saman aikaan tämä pohjoismainen malli ja Skandinaavien hyvinvointiyhteiskunta herättää globaalisti kiinnostusta. Siinä on valtavat paineet, että toisaalta me koetaan, että me halutaan tämä malli. Tämä on kuitenkin niin kuin arvopohjana parhaita maailmassa, mitä on.
mutta samaan aikaan me koetaan voimakas paine, että se pitää uudistaa, sen pitää kehittyä eteenpäin. Ja tämä on niin kuin ristiriitainen paine samanaikaisesti. Siis on tämä maa, esimerkiksi nyt puhutaan Suomesta, niin on aika käsittämätön maa, missä on hirveästi potentiaali, kun miettii edes tätä elinvoimainen Suomi, niin kuin ketkä kaikki on paikalla nyt ja koko viime syksyn ja edellisen vuoden näissä projekteissa, mutta jos jotain huonoa miettii, niin kyllä se on sitten tämä julkisen talouden ja julkisen sektorin paisuminen. Ja että siellä ei tässä tilanteessa, kun meillä tulee olemaan työvoimapula, tarvitaan ihmisiä töihin ja julkiselle puolelle tarvitaan ihmisiä, niin ei niitä vaan tule olemaan. Eli meidän pitää saada jonkin tyyppinen konserniohjaus julkiselle puolelle, ihan aito semmoinen, enemmän niin kuin yritysmaailmassa on tai yksityisellä puolella, jotta me voidaan tehdä ikäviä päätöksiä niin kuntasektorilla kuin investointipuolella tai ulkoistamalla tai oppimalla asioiden tilaamista ja niin edelleen. Hän viittasi Herbert Simoniin jo 50-luvulta, joka sanoi, että lähtökohtaisesti julkisen ja yksityisen sektorin niin kuin tehokkuudessa niin kuin organisaatioina ei ole mitään eroa. Yksityinen on yhtään parempi ja tehokkaampi kuin julkinen, jos kannusteet on niin kuin kunnossa ja niin kuin ne niin kuin aligned, yhteensovitetut. Ja jos sanotaan, että tämä on meidän terveydenhuoltoa, joka on nyt tässä tämä, niin kuin tämä suurin julkisen sektorin niin kuin menoerä, niin tällä hetkellähän meillä nimenomaan tämä puitteisto on niin pielessä kuin olla ja voi. Ei ole puitteistoa rakennettu, joka olisi läpinäkyvä ja joka optimoisi ja kannustaisi sitä niin kuin terveyden edistämistä ja terveyttä. Ja Sitra muun muassa on tehnyt tähän ehdotuksen yksikanavarahoitus. Ja että raha kiinnitetään perusterveydellisuus kansalaiseen, joka voi tehdä valintoja. Sitä kautta syntyy niin kuin kansalaista niin kuin tyydyttävä niin kuin kilpailu siihen perusterveydenhuoltoonkin. Ykkösasia, mikä seuraavan hallituksen pitäisi niin kuin ottaa listalle, on tämän asian niin kuin selkeyttäminen. Kaikki muut julkisen sektorin tervehdyttämistoimet pitäisi olla niin peanuts tämän rinnalla. Lyhyesti jokainen panelisti. Minkälaista johtajatta Suomi tarvitsee aika lähitulevaisuudessa? Sixten. No, Suomihan on erittäin mielenkiintoinen maa, mitä tulee poliittiseen päätöksentekokulttuuriin, koska meillä on ollut menneisyydessä vahvaa presidentinvaltaa, meillä on ollut sen jälkeen vahvaa järjestövaltaa, vahvaa virkamiesvaltaa, erittäin vahvaa verrattuna esimerkiksi muihin Pohjoismaihin. Ja nyt olisi varmaan korkea aika koittaa tätä demokratiaa, eli kansanvaltaa. Minusta tuntuu, että tämä on se suuri trendi suomalaisessa poliittisessa järjestelmässä, että me olemme kehittymässä kohti normaalia parlamentaarista demokratiaa, kuten muissakin Pohjoismaissa. Mä en puhu siitä, onko lasikattoja, mutta meillä on ainakin lasiseinä olemassa tämän julkisen ja yksityisen puolen välillä. Että ei ole liikkuvuutta yksityiset sektorit ja julkiselle, joskus kylläkin toisen suuntaan. Ja mä toivoisin sitä enemmän, ja sitä puuttuu, koska palkkataso on semmoinen, mikä on, mutta toisin se arvostus, ei se palkka ole kaikki. Eli jos ihmiset todella arvostaisivat sitä julkisen puolen ja ymmärtäisivät, mitä siellä voi saada aikaiseksi, niin me saataisiin ihmisiä siirtymään julkiselle puolelle. Meillä on niin kuin huikeita mahdollisuuksia niin kuin valtiotasolla niin kuin johtaa maata konsernina. Ja tässä ei puhuta nyt yhtään siitä, että tuotaisiin jotain yksityisen sektorin niin kuin demokratiavajetta, niin kuin jossain Hesarin kolumnissa mainittiin, että demokraattisesti valittu hallitus, kuka se sitten onkaan, voi toteuttaa sitten sitä hallitusohjelmaa niin kuin strategisesti ketterästi ja pysyvät niin kuin yhtenä, eivätkä niin kuin tänä päivänä jokainen vedä eriköyttä. Eli se konsernin johtaminen tarvitaan. Kiitoksia panelisteille.